äitini antiikeriraidallinen! Aivan varmasti. Isäni on Varis. Mut äiti tiikeri. Siis. Melko pahis! Näin, Mimmi-lehmä ja Varis Puotilan kesäteatterissa, harjoitukset vielä menossa, mutta todella kova näytelmä tulossa ja sisältää aikamoisia biisejä myös. Keinun ja keinun ja keinun, ilmassa liitelen näin. Nimittäin Juha Kujanpää on säveltänyt tänä kesänä ihan loistavat biisit tähän näytelmään. Käympä katsomassa studioilla, kuvattiin, kun näyttelijä Mikko Lauronen pääsi äänityksiin. Loistavaa. Käykääpä ostamassa liput vaikkapa ennakkoon www.puotilankesäteatteri.fi-sivustolta.